hyvät katselijat ja kuulijat. Päivärahat vetävät puoleensa turvapaikan hakijoita. Se on kuin hunaja ja mehiläiset haistavat tämän hunajan hajun aina päivän tasajalle asti. Ja lopulta kuuluu viidakkorummun ääni ja se rummutusten ääni, että sieltä saa päivärahaa ja väkeä tulee tänne maahan. Jos he tietäisivät, ettei täällä ole tämmöistä ylenpalttista täysihoitoa, niin ei niitä tulisi, mutta kun heitä neuvotaan, että sieltä ja sieltä saatte sitten rahaa, niin kyllä väkeä riittää tänne tulemaan.